Morjesta. Tommiksi Timbranolla käsitellä teille. Tänään me pelataan Minecraft-kaaria ja aiheena niinku viiä puita yhdelle puukolle ja sitten sen jälkeen viiä ottaa taulun sisällämme. No niin, lähdetäänpä hakemaan kekmettiä. Mulla on helvetin huono body siihen. V, Turbo V2, olisiko ollut V2? Mut joo, sitä videosta. Puhun, jos on tarpeellista. Itse oli influenssa, niin puhu kunnolla vielä. Ei ollut postia ainakaan. Siellähän se on sitten. Siellä sellainen. No niin, hyvä saattamaan puita kylkiä. Siinä vähän menoa juomaan naamari. Käynnistynne! Vittujen vittu! Mulla on modit jo vähän tuo. Aika pieni. Joudun pelaamaan modien kanssa tätä, koska tää on muuten hämmentin vaikea oppia. Oi, se. Joo. Nauttikaa tästä videosta ja käykää sun kanavalla tykkäämässä, kommentoida, mitä tuot tästä pelistä ja sen sellaista. Saadaan puita tänään ja haetaan puita ja tehdään puita. Ei viiän puita ja tehdään puita. Ja tää on tää kärryt sivuun. Välillä tippuu tonne kärryn viereen. Noin. No tosiaan se on influenssa, ei ole tullut mitään videoita kanavalla pitkään aikaa. Passiivista. Ja myös päivästä. Lähden. Mä oon tänne kuitenkin saanut noin muutama junavideo. Lupaan varmasti. Lupaan varmasti, mutta ei varmaan. Mutta kyllä peliä.
Noin. Nyt viimeinen puula. Viimeinen puu. Nyt me voidaan toinen korsi. Rautasimaa ja siihen loppupäästä. Vähän täällä on muu puoli. Lähti matka loppuun. Puhuu kantalla. Näin. Miettii, että ei itse monien kanssa ole autossa. Kaikki mitä tarvitaan, niin monien kanssa ja muuten otettiin maksuja. Suomi Mongolia seura juhlistaa mongolipäivää. Yhdistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos. Eivätkä minut tänään vilkuille! Ei hätä! Veroile autosi uudelleen! Seura, leopardi tai plyysikuvioilla! Valmistautukoon! Ajaa edestä ja takaa! Ja niin kohta sinäkin! Metsäleikkari kansan kaikkiin tarpeisiin! Valmistautukoon! Perärykimääntie 82 49212 Nuljunta vaara! Valmistautukoon! Ajaa edestä ja
armoton Kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakukset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla Ojutkangas. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuisulassa 15. heinäkuuta. ETV, DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alinieskanuvan poika Rausti. Varaa nopeasti kun valippuisen numerosta 0700 5234 523. Tuisulassa nähdään. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton Kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakukset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla Ojutkangas. Mersulikkoni kansan kaikkiin tarpeisiin. Amisauto KY. Pidä Rykimäentien 82 49212 Nuljuntawaara. Amisauto KY. Ajo edestä ja takaa. Ei jos meillä on vankilaishanke rauhallinen, Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton Kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakukset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla Ojutkangas. Siinä on karvalosannossa. Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pupisille häpytäiden poista tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pupisille häpytäiden poistaja. Pupisille häpytäiden. Suomi-Mongolia seura juhlistaa mongolipäivää. Yhdistäkäämme kansamme uudeksi jälleen. Siellähän se puuttuu on. No päivä. Tuollahan se on siinä Aato. Se on velipojalta jäänyt tuo projekti tuolle. Se meinasi, että se entisööpisee. Ja no siinähän sitten kävi niin, että velipoika muutti ihan toiselle paikakunnalle, eikä se vihtännyt ja ruveta siirtelemään perässä Aatua. Niin minä sitten ostin häneltä, ei minä maksanut kuin 100 marakkaa siitä, ajattelin, että minä ostan häneltä ja mitä siitä oli jäljellä. Ja ajattelin, että minä sitten myyn se osina eteenpäin koko Aaton, niin eipä osaathan tuosta on lähtenytkin aika hyvin ja pitää sanoa, että kyllä siinä on enemmän osannut kuin 100 markkaa niitä osista, niin ihan hyvin voitolle jääpi tuosta. Mutta nyt olisi hyvä saatu koko loppuosa, siinä on Aaton kori on, ja siinä on lohkolötty ja sylinterikanssi, ja ne on ihan kaikki on kunnossa, ei oo mitään. Ja nämä nyt pitäisi saada pois, että pitäisi saada muuta tavaraa tuohon vai, ja ei oikein tilaa pitää tuossa autoa koko ajan tuossa, kun näin. Eihän se minun auto oo, eikä minä sitä rakentaa osaa tehdä se kummemmin sillä mitään, hyvähän se olisi, joku sinä noita autojen kanssa tehnyt, minä muistan, sulla oli se japanilainen pieni auto silloin ja katselin, että nätisti oli laitettu ja ajattelin, että se olisi kiva, kun sinä olisit kyläpoika, niin laittaa nätisti tämänkin sitten. Ja ihan niin ja kiitos vaan, oli kyllä hyvä ja mukava, kun löytyi ottajat kukolle. Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimittajankuja 4 9250 Alivieska.
sonnisi lypsyä tai lampaasi nörittää. Lomittaja Erkki Armas Okkanen on palveluksestanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas, vaikeudet lyö. Jäätkö viivalle kuin tikkusontaan? Keihätää meiltä tehoimet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosarja, tehovaimennin, alisautokoy, ajaa edestä ja takaa. Sinä kuuntelet Toiveradiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Eikä kiesi enää käännä päitä huoltiksella. Ei hätää. No kiitosta vaan paljon. Ja tuossa on vaivanpalakaapiosta kaljaa makkaraa ja mitähän sitä nyt nuormies tarvii. Hei ja niin... Jäätkö viivalle kuin tikkusontaan? Ei hätää meiltä tehoimet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosarja, tehovaimennin, alisautokoy, ajaa edestä ja takaa. Tarviiko sonnisi lypsyä tai lampaasi nörittää? Lomittaja Erkki Armas Okkanen on palveluksestanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas, vaikeudet lyö. Kumpiltinäsmöörenkaat, ei huudo peiskarallinenkaat. Sutosiko ratasliksit, älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaan nyt. Amissautokoi, ajaa edestä ja takaa. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää, Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upouudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Jäätkö viivalle kuin tikkusontaan? Ei hätää meiltä tehoimet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosarja, tehovaimennin, alisautokoy, ajaa edestä ja takaa. Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta Pukisin häpytäiden puista tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pukisin häpytäiden puistaja. Pukisin häpytäiden. Tätä keikkaa en voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-tyve, DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Aliteiston oma poika Rauski. Varaa valitusnumerosta 0700 52 34 523. Tuiskulassa nähdään. Ehdiksääkö diskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt! 200 watin supparisarja tarjouksessa vain 65. Amisautokoy, ajaa edestä ja takaa. Eikä kiesisi enää käännä päitä huoltiksella. Ei hätää! Tilaa uudet kodisarjat meiltä! Amisautokoy, ajaa edestä ja takaa. Lujaa laatua lasikuidusta. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää, Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upouudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Lisää elinvoimaasi ja vaihda turbovaihteelle. Exotinson hivenainetiiviste parantaa suorituskykyäsi huikeasti. Saatavilla kaikista hyvin varustelluista kaupoista. Kumpiltinäsmöörenkaat, ei huudo peiskarallinenkaat. Sutosiko ratasliksit, älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaa nyt. Amissautokoi, ajaa edestä ja takaa.
Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden No, valmiiksi yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Olette tullut UFOjen kieppaamaan. Tuolla oli ihan Olet pehmeä. nähnyt UFOista pelottavia unia. Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voisit Alivieskan UFO-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaisesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245-283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimittajankuja 4 925 Joo, se oli mennyt kyllä vähän aikaa. Nyt on auto noudettu, osat on noudettu. Tähän täytyy katsoa. Meiltä tehoimme suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosari ja teovaimennin. Alisautukohy, ajaa edestä ja takaa. Suomi-Mongolia seura juhlistaa mongolipäivää. Yhdistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos. Liikitseekö diskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt 200 watin suppalisarja. Tarjouksessa vain 6,5. Alisautukohy, ajaa edestä ja takaa. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. ETV, DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alivieskan oma poika Rausti. Varaa nopeasti puhelinnumerosta 0700 52 34 523. Tuiskulassa nähdään. Liikitseekö diskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt 200 watin suppalisarja. Tarjouksessa vain 6,5. Alisautukohy, ajaa edestä ja takaa. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Kevät Phoenixen, rallinatti 349, lisämittarit 299, seosmittari 549. Alisautukohy, ajaa edestä ja takaa. Tästä kiittää hirveästi. Täällä ei saa vielä. Suomi-Mongolia seura juhlistaa mongolipäivää. Näemme Kevät Phoenixen,
Nyt se sammuu. Joo, mä otan tauon pois. Joo. Eka osio tästä minun Pavinterika minisarjasta loppuu nyt. Kunhan tämä seivataan loppuun.